mun pitäisi puhua lasten ja nuorten omaehtoisesta liikkumisesta, mutta mäpä puhunkin rakkaudesta. Eli mun mielestä kaikkien niiden, jotka tekee lasten ja nuorten kanssa töitä, pitää olla kykeneviä rakastamaan toista ihmisten lapsia. Mä en haluaisi yhtään sellaista työntekijää omaan työyhteisööni, joka ei siihen kykene. Ja se tarkoittaa myös sitä sidosverkostoa, joka työskentelee lasten ja nuorten hyvinvoinnin edestä. Musta on tosi surullista, jos koululääkärikäynnin jälkeen neljäsluokkalainen tyttö joutuu itkemään, että mä joudun läskileirille. Niin ei saisi koskaan käydä. Se pitäisi lähteä sieltä tiedon kautta, hyväksymisen ja rakkauden kautta. Ja sitä kautta ehkä se lapsen kasvaminen. No, antaa jumittaa, aikaa menee. Siis oikeasti musta on niinku tärkeintä se, että me hyväksytään ja kunnioitetaan lasta semmosena kuin se on. Eihän me sanota Asperger-lapsellekaan, että voi voi, kun sulla on nyt toi vamma, sä et tuu oikein juttuun noitten muitten kanssa. Mehän hyväksytään se hänen puutteellisuutensa ja yritetään kasvattaa ja viedä häntä eteenpäin niiden rajoitusten puitteissa, jopa ylittämään ne rajat, jotka hänelle on diagnosoitu. Ihan samalla tavalla meidän pitäisi, kun meillä Kainuussa on ongelmana se ylipaino, liikkumattomuus, se, että ne lasten liikkuminen polarisoituu. Meillä on ne, jotka liikkuu tosi paljon ja voi tosi hyvin, ja ne, jotka ei liiku ollenkaan. Meidän pitäisi saada tavallaan aikaan se, että me pystytään liikkumaan, hyväksytään se, että joku toinen liikkuu vähemmän tai eri tavalla. Meidän pitäisi opetella tekemään itse niitä terveitä valintoja lasten kanssa. Meillä on tosi kovia kappyröitä ja tosi kovia haasteita. Mä tulen Mäntsälästä, jossa tein 19 vuotta töitä. Ja kyllä lapset oli siellä ehkä terveempiä, koulutetuimmista perheistä. Ei ehkä niin paljon mielenterveysongelmia. Eli mä oon niin kuin käytännössä nähnyt eron näiden seutujen välillä. Ehkä jopa suvaitsevaisempia, koska ihmiset muutti. Sitä vaihtuvuutta oli paljon enemmän. Meillä on monia haasteita, mutta meillä on monia hyviä asioita. Vaihdapa vaan. Eli tästä meillä lähdetään. Jokainen on tärkeä. Jokainen hyväksytään omana itsenään. Ja me käytetään hirmu paljon piiloviestintää meidän koulussa. Eli meillä on aivan upea, nuori, kaunis, pieni vapaa-aikaohjaaja. Ja kun hän käy viestimässä esimerkiksi meidän 190-senttiselle, lähes 100-kiloiselle nuorelle miehelle, että näytätpä hyvältä tänään. Olipa kiva, mä näin, että sä tulit tänään pyörällä kouluun. Niin se viesti on ihan eri, kun tämmönen mummo-ihminen menee sanoa, että mä muuten ajoin sua ohi autolla, että olipa kiva, kun tulit autolla. Pelkästään se, että nuori, kaunis nainen käy sanomassa sen, että vau, säkö jaksoit nyt polkea sen 8 kiloa. Hyvä. Niin on iso asia. Samoin me käytetään juoruja. Jos joku meidän isompikokoisista tytöistä on saanut jonkun uuden vaatteen, niin ohi mennessä voi vinkata ihan, että onpa kivan näköinen. Kylläpä näyttää hyvältä. Sitä itsetuntoa pitää vahvistaa myös niille lapsille, jotka harvoin saa sitä kiitosta muuten. Ja me uskotaan, että sillä, että se lapsi oppii rakastamaan, tuntee, että hänet on hyväksytty, niin haluaa tehdä myös itselleen hyvää. Mutta ei mitään semmoista hössöä. Meidän nuoret tarvii rajoja. Rakkautta ja rajoja. Ja meillä tehdään hirmu paljon semmoista työtä, että
käydään yhdessä läpi sitä, että mitä meidän kouluterveyskyselyjen tulokset on ollut ja mitä meidän hyvinvointityöryhmässä voitaisiin tehdä siellä. Ja laitetaan tavallaan ne nuoret itse päättämään niistä asioista, mitkä voisi olla hyviä heille. Se näkyy ehkä siellä, että meidän osallisuus ja yhteiset käytännöt on tosi hyvät versus koko maa. Et jotakin me tehdään siellä oikein yhdessä. Miten yhteistyö saadaan toimimaan? Henkilöstöä pitää myös koko ajan vähän niin kuin potkii persuksille ja muistuttaa, että nämä asiat on tärkeitä ja näistä meillä puhutaan. Tasaisin väliajoin sitä tietoa. Nuoret on hirmo hyviä omaksumaan sitä tietoa. Se on eri asia, saadaanko me se heti käytäntöön. Mutta meillä on puhuttu nyt 2-3 vuotta hirmu paljon oikeasta ravinnosta. Ja mä tuuletin, kun me oltiin Hossassa. Nuoret oli itse valinneet sen Suomi 100-tapahtuman. Mä pelkäsin, että ne sanoivat, että me halutaan Helsinkiin. Ja mietin, että mistä mä otan sen rahan, kun he saavat päättää sen yhden tapahtuman per vuosi. He halusivat Hossaa. 8 kilometrin kävelylenkki, yes. Ei voisi olla parempaa valintaa. Värikalliot. Ja se kaikista paras. Ei paistettukaan makkaraa niin paljon, vaan syötiin kanasalaa. Meidän kanasalaatit loppu kesken. Ja mä sanoisin, että se on kainuulaisille tosi hyvä tulos, koska mehän käristetään aina makkaraa, kun me ollaan nuotiolla. Eihän me mitään muuta tehdäkään. Nyt me syötiin sitä kanasalaattia. Ja se loppu kesken. Ja mä saan tuulettaa. Joku asia on mennyt oikein. Koko ajan tartutaan hyvinvointiteemoihin. Ja me pannaan ne lapset liikkeelle. Eli kun kaikki teistä on kuulleet uuden opsia, se, että pitää olla ulos luokasta ja ulos koulusta. Meillä on 10 polkupyörää, joita voi käyttää ne, jotka kulkee taksilla kouluun, ja ne lähdetään viemään. Ensimmäisenä vuosina Teemu, meidän vapaa-aikaohjaaja, sanoi, että joo, päästiin 5 kilometriä ja sitten loppukunto. Nyt ne pyöräilee huomattavasti pitemmän. Vähitellen. Meidän pienet liikkuu aina paremmin. Ne käy siellä Saukkovaaralla, joka on ihan kunnon vaara kiivetä meidän koululta. Käyvät tutkimassa luontoa, palaavat iltapäivällä takaisin. Koko ajan pitää tehdä semmoisia pieniä asioita siellä arjessa, että sitä liikettä syntyy. Ja ruokahuolto ja ruokarinki on tosi tärkeä osanen, koska yksinhän me ei voitaisiin mitään. Meillä on esimerkiksi pakkosyöttönä niitä kasviksia, joka on ainut päivä. Meillä on lämpimät kasvikset, oli meillä melkein mitä tahansa. Ja sitten me yritetään vielä olla niin vanha-aikaisia, että me vahitaan, että jokainen vähän auttaisi. Lapset ruokaringissä ovat itse ruvenneet nyt puhumaan, että mitä jos me saadaan täysjyväs pakettia, saataisiin edes joskus sitä pakettia. Tai täysjyvä riisi. Eli niin kuin oikeaan suuntaan vähitellen ollaan menossa. Sitten kun täällä puhuttiin niistä, että no entäs ne järjestöt, niin me toimitaan kaikki yhdessä. Me ollaan sovittu 4H:n, Pyryn, MLL:n kanssa, että näitä teemoja käytetään. Kun tulee 4H pitämään sitä kokkikerhoa, niin se muistaa myös silloin tällöin nostaa ne terveysteemat siellä. Eli ei tarvii niin kuin tehdä. Mä muutenkin niin kuin mietin, että tämä pienen kunnan rikkaus on se, että meillä ei joudu sitä sektoriajattelua. Me ei tarvii sitä tehdä. Me voidaan tehdä kaikki yhdessä asioita. Ja sosiaalitoimi. Yksi käytännön esimerkki. Kun sosiaalitoimelta loppuu ratsastusterapian rahat, niin koulun kerhotoiminnasta voi ottaa rahaa myös siihen. Tosin mä vien silloin koko kerhon sinne, en vain yhtä lasta. Mut asioita voidaan tehdä yhdessä kaikkien meidän hyvinvoinnin eteen, jos halutaan.
Miten lapset ja nuoret voi itse vaikuttaa omaan hyvinvointiinsa? Nämä kaikki asiat on oikeastaan lasten ja nuorten itse toivomia. Meillä on se isomatyöpöytiä, koska meidän oppilaat toivo niitä. Heillä on istumapalloja luokissa, koska oppilaat toivo niitä. Ei meidän opettajat niistä kauheasti tykkää. Ne hinkkaa ja kyllä ne keksii niillä kaikkea. Sitten otetaan ne välillä pois ja ollaan muuta. Meillä on istumatyynyt lapsilla. He itse toivoivat sitä. Polkupyörät on käytössä jatkuvasti. Lumikenkäillään. Ja sitten ne vaellukset. Ne on sitä kainuulaista. En mä Mäntsälässä vaeltanut. Mä kävin niiden kanssa kirjamessuilla. Tai Heurekassa. Mutta tästä kulttuuristahan me kasvatan niitä lapsia ja nuoria arvostamaan tätä kulttuuria. Ja heille ne on tärkeitä. Joo. Meillä on jokaisella yläkoulun oppilaalla henkilökohtainen liikuntasuunnitelma. Liikkuvuus, voima, kestävyys, nopeus, taitavuus käydään läpi joka vuosi. Ja oppilaat itse arvioivat ne osa-alueet, joita pitää kehittää. Sitten me tiedetään, että liikunta on tosi vähän nykyisessä OPSissa, mutta se toinen tunti, liikuntatunti, on varattu siihen, että oppilaat voivat itse valita 2 tai 3 vaihtoehdosta sen, jota heidän pitää kehittää. Ja tekevät töitä sen eteen. Ja näin päästään tavallaan eteenpäin. Se, että oppilaalla on se vapaus valita, että no nyt mä kehitän sitä voimaa tai nyt mä kehitän sitä kestävyyttä, niin luo myös sitä halua siihen liikkumiseen. Sitten meillä on näitä haasteellisia nuoria. Tämä nuori mies on mua paljon pitempi, painaa huomattavasti enemmän kuin minä. Eikä varmaan saa sitä kiitosta ulkonäöstään kauhean usein, eikä hänen liikunnallisuutensakaan ole niin suurta. Ei ole kauhean notkea nuori mies. Mutta jotakin hyvää hänellekin pitää, niitä hyviä kokemuksia siitä liikunnasta saada. Ja sitten se on meidän pedagogien tehtävä. Keksiä semmoisia harjoitteita, missä hänkin voi päteä ja saada onnistumisen kokemuksia. Me tehdään hirmu paljon erilaisia skaboja. Liikuntaan nyt kuuluu jossain mielessä myös se kilpailu. Mutta ne tehdään yleensä luokittain. Ja niitä on ihan niinku semmoisia pieniä tuokioita liikuntatunneilla tai koulupäivän aikana. Ja sitten koko ryhmä saa sen palkinnon, jolloin tulee myös se, että minä olin mukana siinä, vaikka en ollutkaan ehkä se nopein. Meillä on kutsukerhoja. Meillä on mielenkiintoinen tilanne. Meillä on 2/3 poikia meidän koulun oppilaista ollut monta vuotta. Meillä ei tyttöjä osata tehdäkään. Meillä on tytöille ollut oma liikuntakerho, koska ei ole ollut mitään järkeä 10 vajalle 20 tytölle pitää pelkästään omia liikuntatunteja. Ja sitten he saavat tehdä jotakin tyttöjen juttuja yhdessä. Siellä on myös hyvin vähän liikkuvia tyttöjä. Ja viime kesänä he eivät halunneet lopettaa sitä kerhotoimintaa kesäksi, vaan koko kesä tehtiin. He suplautailivat, kävivät keilaamassa, ratsastamassa. Tehdään asioita, joista he voivat löytää myös itselleen mieluisen harrastuksen, joka kantaa läpi elämän kohti terveempää elämää. Eikä tarvitse tyttöjä miettiä, että miltä mä näytän uimapuvussa, koska se on ihan kauheata 15-vuotiaana mennä poikien kanssa yhtä aikaa. Kiipeillään. Tehdään kaikkea. Me yritetään muutenkin löytää jokaiselle lapselle ja nuorelle edes yksi tapa liikkua, joka tuo nautintoa. Meistä jokainen tietää, miten hyvältä tuntuu tanssitunnin jälkeen tai lenkin tai hiihtolenkin jälkeen. Eikö jokaiselle kuulu myös se oikeus? Ihan samalla tavalla kuin oikeus nauttia kulttuurista, musiikista, hyvistä kirjoista.
Ja siellä se on. Rakkaus, kunnioitus ja luottamus. Niiden avulla kasvatetaan ja luodaan se perusta, jolta jaksetaan ponnistaa. Kiitos.